Jos olet hyvää CV-kuvaa vailla tai tarvitset apua videohakemuksen teossa, olet oikeassa paikassa. Katso lähetys. Ja tervetuloa Uudenmaan TE-liveen. Tänään meillä on aiheena hyvän CV-valokuvan ja toimivan videohakemuksen teko. Käymme läpi parhaat vinkit ja kyselemme rekrytoijalta, mitä hän miettii tästä aiheesta. Kävimme myös Espoon Leppävaarassa ohjaamotalossa seuraamassa, että miten uravalmentaja neuvoo tässä aiheessa. Ohjaamoitahan on noin 70 ympäri Suomea ja lähimmän sinua olevan löydät ihan googlettamalla tai vaikka ohjaamot.fi-sivustolta. Ohjaamoissa alle 30-vuotiaat saavat neuvoa arkeen, koulutukseen ja työhön liittyvissä kysymyksissä ja siellä voit myöskin kysyä apua vaikka CV:n tekemiseen. Studiossa meillä on mukana Lidlin rekrytointipäällikkö Saila Salminen ja kysellään häneltä, että mihin työnantaja ja rekrytoija kiinnittää huomiota näitä hakemuksia katsellessa. Chatti on auki, joten voit lähettää siellä kysymyksiä Sailalle ja vastaamme niihin tuolla lähetyksen loppupuolella. Tervetuloa Saila. Kiitos todella paljon. Aloitetaan ihan tästä perusjutusta, että miksi CV tehdään ja mistä sen pitäisi kertoa. Joo, hyvä kysymys. CVn tarkoitus on ennen kaikkea olla se, mikä kertoo susta työnhakijana ja että mitä sä oot aikaisemmin tehnyt sun työurallas. Tai sitten jos ei ole vielä työuraa karttunut, niin vaikkapa opintojen puolesta. Eli CV on se katsaus tietyllä tapaa sinne sun historiaan. Joo, se on tämmöinen, missä on niinku infolista näistä, mutta mitä muuta se rekrytoija hakee siitä CVstä? Kyllä. CVstä totta kai niin kuin käytit hyvin sanaa, että se on lista erilaisista työtehtävistä, rooleista, missä sä oot vaikkapa työskennellyt aikaisemmin. Mutta todella tärkeää siinä CVssä on näiden työtehtävien lisäksi avata rekrytoijalle sitä, että mitä tämä tehtävä on pitänyt sisällään, minkälaisia tilanteita mä oon kohdannut siinä työtehtävässä, mitä mä oon vaikkapa oppinut siinä työtehtävässä ja minkälaisissa asioissa mä oon päässyt loistamaan. Koska sama tehtävänimike voi tarkoittaa eri aloilla, eri yrityksissä hyvinkin montaa erilaista asiaa. Joo, nämä on sitten näitä tietoja. Paljonko se persoonallisuus ja visuaalisuus saa näkyä siinä CV:ssä? CV:ssä ennen kaikkea selkeys on hyvä pitää mielessä ja kaikki nämä visuaaliset elementit tulee sitten siihen tietyllä tapaa ekstrana. Toki myös hyvin tehtävä riippuvainen, että jos sä oot hakemassa esimerkiksi markkinoinnin tai muun vastaavan tyyppiseen rooliin, jossa tarvitaan sitä tietynlaista visuaalista puolta, niin CVhän on loistava paikka näyttää niitä sun taitoja ja sitä sun silmää sille visuaaliselle puolelle. Mut ennen kaikkea selkeys se, että se on helppolukuinen. Rekrytoija näkee yhdellä silmäyksellä jopa, että mitä sä haluat hänelle kertoa, niin se on kaiken A ja O. Ja nythän me puhutaan nimenomaan tänään CV-valokuvasta, niin halutaanko siihen se valokuva vai ei haluta? Kinkkinen kysymys, halutaanko vai ei. Heittäisin enemmänkin sen teidän työnhakijoiden puoleen, että mitä sä haluat kertoa sillä kuvalla itsestäsi. Elikkä rekrytoijana niin ennen kaikkea kiinnitetään huomiota siihen osaamiseen ja taitoihin suoriutua siitä kyseisestä työtehtävästä, joka on haussa. Ja mitä sitten se CV-kuva tuo siihen kokonaisuuteen mukanaan on enemmänkin se, että se jättää muistijäljen susta ihan eri tavalla verrattuna CV:hen, jossa tällaista kuvaa tai sit sitä visuaalista ilmettä ei ole mukana. Elikkä hyvin esimerkkinä voin kertoa vaikkapa sen, että mulla on vaikka 50 CVtä kädessä, jotka mä käyn kaikki läpitte ja teen sieltä sitten sitä valintaa, että keiden kanssa jatketaan vaikkapa haastattelukierrokselle, niin jännästi meillä ihmisluonto on sellainen, että ne jää eri tavalla mieleen ne CVt, joissa on sitten se valokuva. Että kun mä palaan siihen CVhen, niin mä muistan jo melkein heti sen kuvan pohjalta, että ai niin, tässä oli tämä tyyppi, että täältä löytyi näitä taitoja.
Niin, mä ajattelin just, että jos sitä kuvaa ei ole, niin susta jää heikompi muistijälki, koska ihmisiähän tekin olette. Kyllä, se on just näin. Käydään sitten Ohjaamotalossa katsomassa, miten Inkan ja Saanan keskustelu meni tästä CV-kuvauksen teosta. Ja Inkalla on siellä Sailalle pari kysymystäkin. Mun pitäisi saada hyvä CV-kuva otettua. Voisitko neuvoa mua siinä? Joo, ilman muuta. Voidaan vähän katsoa tässä, että mitä täytyy huomioida. Joo. Ja sulla ilmeisesti on oma kännykkä Joo, mukana. kyllä. Voidaan sitä katsoa ja vähän, että Joo. miten puhelimella kannattaa just kuvata. No mulla on tässä tämmöinen mallipohja, missä on erilaisia CV-kuvia Joo. otettu, niin voidaan näidenkin avulla vähän katsoa, että mitä tässä on hyvä huomioida. No näistä ainakin näkee sen, että niissä on aika tommonen neutraali tausta, että Joo. erottuu kasvot. Joo. Ja tietysti, no täällä on yhdellä aika vaalea tausta ja vaaleat vaatteet, niin ehkä voisit miettiä sitä, että onko hyvä olla, jos on vaalea tausta, niin sitten vähän semmoiset erottuvat vaatteet. Pitääkö sen kuvan olla niinku otettu tosi läheltä sun kasvoja vai voiko siinä näkyä niinku hartioita ja vartaloa enemmän? No voi näkyä ja niin kuin näistäkin näkyy, niin tässä on vähän erityyppisiä. Tässä yhdessä on otettu vähän tuolla, että näkyy niin kuin vyötäröstä ylöspäin Joo. ja sitten osaan taas tommoset näkyy hartialinja. Et toki sitten jos sä otat niin kuin vähän laajemmalta sen kuvan, niin sitten on hyvä just huomioida, että on siistit vaatteet ja niin kuin Joo. kaikki siistinä näkyy. Onko sillä sitten väliä, että jos sen kuvan ottaisi vaikka ulkoon jossain hienossa maisemassa? Sisällä otettu kuva on varmaan parempi, että siinä saa sen taustan neutraaliksi. Niin voit sitten katsoa, että onko siellä pihalla tai jossain joku semmoinen tausta, joka Joo. ei ole niin semmoinen häiritsevä. Joo. Niin en mä tiedä, onko sillä silloin mitään niinku, tavallaan, että miksi ei voisi ottaa. Toki sitten joku voi tykätä siitä, että ottaa vähän eri ehkä vinkkeleistä. Sekin voi tuoda semmoista persoonaa, Joo. mutta sitten just hyvä huomioida se, että se ei ole liian semmoinen niinku esim. Samantyyppinen kuva, minkä sä otat vaikka Instagramiin. Okei. Niin ei ehkä sitten sen tyyppistä. Et enemmän semmoinen vähän virallisempi kuva. Joo. Niin että siinä ei voi sillä lailla hassutella tai mitään muuta Niinpä, tehdä. okei. Mitäs sitten valotus, että pitääkö sen olla semmoinen luonnonvalo, mikä tulee ikkunasta vai niinku tekovalo, mikä sitten? No luonnonvalo on varmaan se tietysti parhain, mutta riippuu siitä, että millainen se valon määrä on. Jos on liian pimeätä, niin sitten on hyvä laittaa valot päälle, että tarpeeksi niinku erottuu ne kasvot. Joo. Ja sitten huomioida vähän sekin, että onko se niinku jossain ikkunan eessä, niinku missä kohtissa otat sen kuvan. Että sit jos sieltä ikkunasta tulee paljon auringonvaloa vaikka, niin sitten se voi tulla liian tummaksi se Joo. kuva. Että jos se paistaa suoraan sun takaa se aurinko, niin sitä pohtii. Ja, toki voisit sitä miettiä, että haluatko siihen kuvaan vähän semmoista niinku varjosuutta, vähän sillä niinku leikitellä. Siinäkin varmaan hyvä just miettiä se, että se ei mene liian tummaksi se kuva, että sit voi olla vaikka osa kasvoista tai niinku semmoinen pieni häivähdys siinä sitä Joo. varjoa. Ei tarvitse välttämättä olla aina semmoinen niinku pönötyskuva, vaan voi olla vähän sitä niinku miettiä, että mikä asento on hyvä ja miltä se näyttää kuvassa. Joo. Haluaisin kysyä rekrytoijalta sitä, että jos hän saa eteensä 2 samanlaista CVtä, niin valitseeko hän kuvan perusteella, kumman hän ottaa haastatteluun? Ja toiseksi, jos on todella huono omasta mielestään olemaan niissä kuvissa, niin onko parempi, että on huono kuva vai ei kuvaa ollenkaan? Ja kiitos Inkalle hyvistä kysymyksistä. Mitäs Saila vastaat näihin? Ensimmäisenä Inkka kysyi, että jos on 2 samanlaista CVtä ja sitten niissä molemmissa on kuvat, niin valitsetko kuvan perusteella? Joo, lyhyt ja ytimekäs vastaus: ei valita koskaan pelkän kuvan perusteella sitä, että miten edetään kandidaatin kanssa rekrytoinnissa. Eli valintapäätökset perustuu ihan puhtaasti niihin taitoihin, joita on kerrottu sit siinä CVn muussa sisällössä. Et niin kuin tuossa aiemmin jo puhuttiin, niin se kuva tuo enemmänkin sitä muistijälkeä tai sit just esimerkiksi sitä visuaalisuutta, että miten jos vaikka valokuvaajaa etsittäisiin johonkin, niin silloin se kuva kertoo myöskin paljon siitä tekijästä. Joo. Inka tuossa mietti sitä, että jos ne on just samanlaisella kokemuksella.
Kyllä, joo. Silloin oikeastaan, jos löytyy täysin identtiset hakijat, niin silloin meillä on käytössä muita työkaluja sen soveltuvuuden selvittämiseen. Eli hyvin paljon käytetty on esimerkiksi puhelinhaastattelu, mikä sitten soitetaan näille 2 kandidaatille, jotka on täysin samalla viivalla, ja sitten siinä kartoitetaan vielä vähän lisää sitä kandidaatin motivaatiota. Toki nyt kun puhuin tästä motivaatiosta myöskin, niin sitten mahdollinen hakemuskirje, mitä hakija kertoo itsestään siellä, jonka tavoite kuitenkin on just kertoa sit enemmän siitä, niin kun, miksi minut kannattaisi valita tähän työtehtävään, niin siinä sit monesti CV-rinnalle otetaan se hakemuskirje tarkasteluun. Tuohan oli itse asiassa lohdullinen tieto, että välttämättä hakija ei mieti sitä, että se hakemus koostuu niin monesta eri asiasta, Kyllä. eikä vaan sitä CV niin kuin tavallaan kokemuslistasta. Joo. Hyvä pointti. Ja sitten Inka kysyy, että parempi, että on huono kuva vai ei kuvaa ollenkaan. Tähän sanoisin, että parempi, että ei kuvaa ollenkaan. Et niin kuin jo edellisessä kysymyksessä kerroin, niin se, että se päätös ei perustu koskaan siihen valokuvaan, jonka kandidaatti tai hakija on siihen mukaan laittanut, niin sen takia, jos tehtäisiin valintapäätös pelkän kuvan perusteella, niin oltaisiin vääränsuuntaisessa rekrytoinnissa silloin. Muistan tuolla, kun mä seurasin Inka ja Saanan keskustelua, niin Inka mietti myös sitä, että katsooko suoraan kameraan vai katsooko siihen kameran sivuun, niin kuin tavallaan tämmöisiä niin kuin taiteellisuusaspekteja, niin sehän on todettu, että kun sä katsot suoraan siihen kameraan tai siihen kuvan katsojaan, niin se kiinnittää enemmän huomiota. Onko sulla tähän niin kuin mitään ajatusta? Joo, kyllä itse myös preferoisin sitä, että katsoo suoraan kameraan, ikään kuin sä olisit haastattelutilanteessa kertomassa sille sun potentiaaliselle tulevalle työnantajalle, että kuka sä oot ja niin näin edespäin. Niin sama pätee sit näissä kuvissa myöskin. Ja niin kuin puhuttiin, niin CV on vähän semmoinen niin kuin, asiallisempi tietolista, niin sopiiko siihen myöskin vähän semmoinen asiallisempi kuva, että ei tämmöisiä niin kuin taiteellisia otoksia? Joo, tietynlainen formaalius on aina sellainen, sanonko, turvallinen ja hyvä ratkaisu, että niin tossakin oli videolla vinkattu siihen, että välttämättä se kuva, mikä me pistettäisiin vaikkapa Instagramiin tai muuhun sosiaalisen median kanavaan, niin ei sit tällaisessa käyttötarkoituksessa ole se kaikista paras, mutta siitä huolimatta niin persoona saa näkyä, mikä esimerkiksi tuossakin tuotiin esiin, että vaikkapa sillä vaatetuksella voi sitten vaikka sitä omaa persoonallisuutta tuoda esiin. Tiivistetään sitten vielä, että mikä on niin kuin ehdoton ei CV-valokuvaan? Ehdoton ei. No se ehkä, että se olisi ristiriidassa sen kanssa, mitä sä vaikka itsestäsi kerrot siinä CV:ssä. Et monesti CV:hen tämän työhistorian tai koulutuksen kokemuksen lisäksi halutaan kertoa vaikka muutamalla sanalla omasta persoonasta. Ja jos mä kuvailisin itseäni CV:ssä aurinkoiseksi, iloiseksi persoonaksi ja sitten se mun kuva olisi jotain täysin päinvastasta, niin se ehkä kiinnittäisi vähän erikoisella tavalla sitten siinä huomiota. Että. Todella hyvä pointti, tämmöinen ristiriitaisuus. Joo. Ja sitten pari hyvää, mitä pitää muistaa, jos ei mitään muuta, niin mikä on hyvä CV-valokuva? Hyvä CV-valokuva on sun itsesi näköinen, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin persoona siinä saa näkyä, muistaen sen kuitenkin, että mihin käyttötarkoitukseen sitä kuvaa ollaan käyttämässä, että minkälaisena se työnantaja haluaa vaikka sut nähdä siellä työpaikalla myöskin, tai minkälaisena sä haluaisit näyttäytyä siellä, niin siinä on hyvä nyrkkisääntö siihen kuvan ottamiseen. Siirrytään sitten videohakemuksen tekemiseen. Ja tämä saattaa jännittää monia kovastikin, jos ei sitten ole niitä ihmisiä, jotka ovat tottuneet tekemään esimerkiksi someen itsestään videoita. Me käytiin tästä asiasta katsomassa myöskin täällä Espoon Ohjaamo-talossa, että millaisia neuvoja sieltä tulee. Ja Jarnolla oli uravalmentaja Reetalle hyvinkin paljon kysymyksiä. Ennen kuin sä alat kuvaamaan sitä itse videota, niin on tosi tärkeää, että tekee semmoisen hyvän käsikirjoituksen itselle, että tietää tarkalleen mitä sanoo, koska siinä videohakemuksessa ei ole ihan hirveästi aikaa, että se on
ehkä about maksimissaan 1,5 minuuttia. Niin siinä niin kuin, on hyvä, että sit itsellä on tosi selkeästi tiedossa ne asiat, että mitä sanoo. Joo, semmoinen hyvä perussääntö on, että voi pukeutua silleen, niin kuin olisi menossa vaikka työhaastatteluun. Että semmoinen siisti pukeutuminen, mutta sopivan rento. Joo. Oletko sä miettinyt sitten, että minkälainen se kuvauspaikka voisi olla? No varmaan se paras olisi ihan sisätiloissa. Että mä en usko, että tämä on sellainen, niin kuin, että se on hyvä idea mennä mihinkään julkiselle paikalle, missä on hälinää ja tällaista. Että se on just tämmöinen niin kuin hiljainen sisätila. Mä en oikeastaan tiedä, niin kuin, miksi mitään muuta pitäisi käyttää. Joo, toi on tosi hyvä. Ja sitten just, että se tausta on semmoinen aika rauhallinen, että se huomio sitten keskittyy sinuun. Ja siinä voi toki olla joku viherkasvi ehkä tai vähän näkyä jotain taulua. Että siinä on vähän jotain mielenkiintoa siinä taustassa, mutta ei liikaa. No sit itse kuvaamisesta, pitäisikö mun niinku asettaa puhelin niinku johonkin, antaa jonkun toisen pitää sitä, vai voinko mä vaan niinku näin kuvaa itse sen, onko sillä merkitystä? No hyvä kysymys. Se on hyvä, että jos sen puhelimen saa sillain vakaasti asetettua johonkin, just vaikka johonkin pöydälle, ja sitten voi vaikka laittaa jotain kirjoja siihen alle, jos tuntuu, että tarvii nostaa sitä. Okay. No niin, ja sitten vielä tosta, että tattisiko mun, onko se pakollista, että mä hymyilen, onko sellainen neutraali ilme hyvä? Mä kuvittelisin, että se olisi joku sellainen hillitty hymy varmaan. Joo, kyllä. Aina mitä semmoisen positiivisemman kuvan onnistuu itsestään antamaan, niin sen parempi. Hei, haluaisin kysyä rekrytoijalta, että onko sillä väliä, jos videontekijä jännittää selkeästi? Ja toinen kysymys on, että mikä on sellainen asia, mitä yleensä jää just niin kuin huomioimatta ihmisiltä, kun he tekevät vastaavaa videota, mihin rekrytoija yleensä kaikkein eniten huomaa, niin kuin, että jotain puuttuu? Kiitos Jarno noista hyvistä kysymyksistä ja taas Saila sinun puoleen. Mitäs se Jarno kysyi ensimmäisenä, että haittaako jos jännittää, saako se näkyä? Jännitys saa näkyä, eli ei haittaa missään nimessä jännittäminen ja jos tuntuu, että jännittää vielä todella paljon, niin sitäkin voi sanottaa siinä videon alkuun, koska monelle se on todellakin hyppäys omalle epämukavuusalueelle, niin sehän kertoo myös tosi paljon sinne rekrytoijan suuntaan sun heittäytymiskyvystä ja näin edespäin. Niin jännittää saa. Tuo varmasti helpottaa monia videoiden tekijöitä. Mitäs yleisimmin jäät kaipaamaan tämmöisistä videoista? Ehkä se punainen lanka. Se, että ei lähdetä tekemään sitä videota vaan sen takia, koska ajatellaan, että näin pitää tehdä, näin kuuluu tehdä, vaan että oikeasti ollaan jälleen kerran mietitty, että mitä mä haluan niin kuin kertoa. Että jos me tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että se CV katsoo tietyllä tapaa sinne menneisyyteen, niin videohakemuksessa sitten just käännetään katse sinne tulevaisuuteen. Että minkälainen työkaveri musta saataisiin, minkälainen osaaja musta saataisiin sinne työyhteisöön. Mutta siinä just, että miettii sen, mitä tässä videossakin kerrottiin, että käsikirjoitus. Kohta katsotaankin Reetan tekemää käsikirjoitusta, mutta tuossa videolla ne vähän sivusi tätä pukeutumista ja Reetta sanoikin, että pukeudun niin kuin sä menisit työhaastatteluun, niin ajatteleksä sä niin kuin näin vai voisiko se persoonallisuus tulla ehkä vähän enemmän esille siellä? Toi oli itse asiassa mun mielestä tosi hyvä vinkki toi, että pukeudun niin kuin olisit työhaastatteluun menossa, että se on kuitenkin monesti se ensivaikutelma, mikä itse asiassa nyt kun mietin, niin tulee myös mukaan siihen CV-valokuvaan, että me ihmiset luodaan kuitenkin toisistamme aina ensikohtaamisella sen ensivaikutelman, niin minkälaisen ensivaikutelman minä haluan luoda tässä videossa tai sitten siinä CV-kuvassa. Katsotaan sitten toi käsikirjoitusvinkki. Reetta kirjoitti meille tällaisen. Ja mitäs sinä oot Saila mieltä tämmöisestä ajattelusta käsikirjoituksen rakenteeksi? No niin kuin tosi jo aikaisemmin sanoinkin, että se punainen lanka on monesti se, mikä sitten jää uupumaan, niin tämä vaikuttaa tosi hyvältä. Tällainen hyvin niin kuin yksinkertainen runko, mutta tuo selkeästi sitä struktuuria sit siihen videon sisältöön ja pystyy myös itse varmistamaan sillä suunnitelmallisuudella sen, että tulee varmasti sanottua kaikki se, minkä mä haluan tässä sanoa. Ja niin kuin Reetta sanoo tuossa, että sillä tuossa kakkoskohdassa, että
kun sä kerrot, miksi just tähän paikkaan haet, niin sä osoitat, että sä oot itse asiassa lukenut sen työpaikkailmoituksen, ja tämä ei ole mikään standardivideo, mitä sä laitat joka paikkaan. Joo, tosi hyvä nosto, koska todella paljon näkee hakemuksia, CVitä, videovastauksia ynnä muita sillä mentaliteetillä, että niitä on laitettu samanmoista kymmeniin ja useampiin kymmeniin työpaikkoihin. Ja just kun ollaan puhuttu tästä, että mikä erottaa hakijat toinen toisistaan, jos ollaan sillä samalla viivalla sen työhistoria ja osaamisen ja taitojen kanssa, niin se motivaatio, sen sanottaminen ja osoittaminen, niin ne nousee todella tärkeäseen arvoon tässä vaiheessa. Pitääkö tämmöinen puhe osata ulkoa vai haittaako se, että sulla on vaikka semmoiset niin muistiinpanot, että sä vähän katot sieltä lapusta apua? Joo, mieluummin aina muistiinpanot kuin se, että olisi puhuva pää, joka on opetellut ulkoota näitä laineja, mitä siinä haluaa sanoa. Eli se tuo paljon sellaista rentoutta siihen videoon. Mitäs sä oot mieltä, kumpi on tärkeämpi? Se sisältö, mitä sä siinä kerrot, vai että se on laadukkaasti tehty ja ääni on tosi hienosti nauhoitettu ja niin poispäin? Kotikutoisuus saa näkyä. Se saa näkyä, varsinkin tänä päivänä meillä on erilaisia kanavia, joihin me kuvataan videoita, sosiaalisen mediaa ynnä muihin ja puhelimet kulkee taskussa koko ajan, niin jos olemme etsimässä niin kuin videokuvaajaa, niin saa näkyä se, että se toki jos ääni rätisee hirveän paljon, niin se, että tuleeko se sun viesti läpitte sitten sieltä on toki toinen kysymys, että sitä kannattaa pohtia, mutta ei odoteta valotusta ja action ja kamerat käy tyyppistä asetelmaa. Joo. Mä mietin sitä, että niinku tämmöisen videon tekeminen, tai oikeastaan se, mistä se kertoo, niin riippuu se työ, mihin sä haet. Ja se Kyllä. toimenkuva siinä, että jos sä haet vaikka asiakaspalvelutehtäviin niin kuin teillä, niin siinä haetaan enemmän sitä, että ootko sä niin kuin lähestyttävä ja kiva siellä asiakaspalvelussa, eikä niin kuin sitä, että kuinka sä esiinnyt videolla. Kyllä, just näin. Eli enemmän siinä niin kuin kiinnitetään sit huomiota just siihen tietynlaiseen ulosantiin siihen, että ehkä tuollaisessa tapauksessa, jos vaikka hakee asiakaspalvelutehtäviin, niin mitä sitten kertoisin siinä videolla olisi just, että esimerkkejä erilaisista tilanteista, jossa sä oot osoittanut asiakaspalvelutaitoja. Ne voi olla liittyen sun aikaisempaan työkokemukseen, tai sitten voi kummuta sun harrastuksista. Sä oot siellä vaikka joukkueessa aina tunnettu siitä, että sä pidät muista huolen, oot valmis auttamaan ja hyppäät sielläkin niin kuin aina kaverin tueksi, kun sitä tarvitaan. Sitten ihan pari teknistä asiaa. Mikä on hyvä videon pituus? No tuossa äskeisellä videollakin puhuttiin siitä, että noin 1,5 minuuttia, eli se on aika hyvä. Voi olla lyhyempikin, että jopa minuutin mittainen video kertoo susta jo sen riittävän sinne rekrytoijan suuntaan. Et siinä kun huomioidaan, että miten paljon rekrytoijatkin hakemuksia käsittelee ja käy eri hakijoiden dokumentteja ja videoita läpi, niin se ytimekkyys on siinä tärkeä muistaa. Entäs sitten pysty vai vaaka? Tätä se Jarnokin mietti tuolla Ohjaamotalossa. En sano, että olisi mitään sellaista, että tämä pitää olla ehdottomasti vaaka tai näin. Et ehkä enemmänkin miettii sitä, että missä kanavassa sitä haluaa sitä omaa videotaan käyttää. Jos se on kohdistettu suoraan sinne tietylle vaikka työnantajalle, niin siinä tapauksessa vähän ehkä totta kai riippuen, että jos jätät hakemukset, että minkälaiset formaatit sillä niin kuin työpaikkasivustolla on mahdollista sinne jakaa. Mutta sitten esimerkiksi jos LinkedInissä haluaa, niin katsoo vähän, että minkälainen kuvatyyppi sinne sopisi parhaalla mahdollisella tavalla. Et ei ole yhtä suoraa vastausta, että niin tai näin. Joo, sille ei ole väliä. Katsotaan sitten chattikysymyksiä. Anna on lähettänyt ennakkokysymyksen, että millaisia virheitä hakijat usein tekevät videohakemuksessa ja miten niitä voi välttää. Eli nyt mietitään näitä välttämisiä, mehän näistä virheistä puhuttiinkin tuolla. Joo, ja se yksi yleisin virhe oli se punaisen langan tietynlainen puuttuminen. Se, miten sitä pystyy välttämään, niin
lukee sen tehtävän hakuilmoituksen, mihin mä oon nyt oikeastaan hakemassa, ja pyrkii vastaamaan siinä hakuilmoituksessa ikään kuin esitettyihin kysymyksiin. Ne ei ole välttämättä suoraan kysymysmuodossa, oletko sinä tällainen, löytyykö sinusta tämmöistä, mutta monesti työnantajat laittaa siihen hakuilmoitukseen listausta erilaisista taidoista tai osaamisista, niin pyrkii niihin vastaamaan, että hei, Joo. just vaikka nyt kun on ollut puheessa tämä asiakaspalveluhenkisyys, niin teetitte asiakaspalveluhenkistä tyyppiä. No, se näkyy mussa tällä ja tällä tavalla ja tuo niitä konkreettisia esimerkkejä mukaan. Siinä oli jo hyvä lauserakenne. Ja Essi kysyy, mitä kaikkia videohaastatteluja olisi hyvä lisätä. Näitä me vähän tuolla jo käytiin. Aksel sanoo, onko pakko laittaa video, jos sitä pyydetään. Mitäs jos ei laitakaan? Hyvä kysymys. Monesti se, jos pyydetään videota, niin silloin se on osa sitä rekrytointiprosessia. Eli rekrytointi, se hakuprosessi, missä hakijat on mukana, niin saattaa koostua erilaisista vaiheista. Ja jotta siitä rekrytoinnista saadaan myös tasa-arvosta kaikkien hakijoiden keskuudessa, niin jos sinne on määritelty se, että edetään videohaastattelua hyödyntäen, niin silloin se monessa tapauksessa on sit sellainen, että se edellytetään kaikilta hakijoilta. Toki voi olla poikkeustilanteita. Tässäkin on tosi paljon kyse siitä, että miten lähestyt vaikka tätä työnantajaa, joka tätä videota pyytää, ja miten te käytte sen keskustelun siitä, että miksi mä en nyt tätä videota tässä hetkessä tee, koska eihän me koskaan haluta myöskään, että esimerkiksi tekniset asiat koituu sitten haasteeksi sen videon jättämiseen. Täällä tuleekin paljon näitä kysymyksiä, niin meillä on Anna tuolta Lidliltä vastaamassa sitten siellä chatissa niihin, mitä me ei nyt tässä ehditä katsoa. KK kysyy CVstä yleensä, mutta tänään me ei käydä sen CVn kimppuun, tulisi tosi pitkä lähetys, me puhutaan ihan vaan CV-kuvasta ja videohakemuksesta. TE-livestä löytyy aikaisemmin tehty video, miten teet hyvän CV, niin se kannattaa katsoa sieltä. Ville sanoo, pitääkö aina kuvata videot sisällä? Voiko kuvata kadulla kävellessä, jos se muuten sopii niin kuin siihen työhön? Tiedätkö, että sä niin tästä vetelet ja kävelet siinä, että jos niin kuin haetaan muuten semmoista ehkä ulospäin suuntautuvaa. Itse asiassa mä jopa näkisin, että muun muassa logistiikkatyöt voisi olla sellainen, missä kuitenkin niin kuin kävellään paljon työpäivän aikana, tehdään vaikka varastotyöntekijän tehtäviä, niin sellaisessa tehtävässä niin en näkisi ollenkaan huonokseen, että se on kuvattu ulkomaisemissa tai puhumattakaan sitten sellaisista tehtävistä, missä sun pitää olla sitten siellä luonnossa myöskin siinä sun itse työssä, niin ehdottomasti. Niin, koska CVhän oli just semmoinen vähän niin kuin semmoinen asiapitoisempi, niin tämä video voi olla sitten vähän persoonallisempi. Kyllä. Mites teillä Lidlissä kesätyöpaikkojen haku päättyi juuri? Onko hyviä hakemuksia? On tullut hyvin hakemuksia, että tällä hetkellä näyttäisi siltä, että valtaosa kesätyöpaikoista ollaan saatu täytettyä tässä tammikuun haussa, ja jos sinne on jäänyt vielä paikkoja avoimeksi, niin meillä käynnistyy sitten toinen haku tässä parin viikon sisällä. No, jos Lidl kiinnostaa muuten työpaikkana, niin voiko teille laittaa avoimen hakemuksen? Joo. Tällä hetkellä meillä ei ole tällaisen avoimen hakemuksen mahdollisuutta olemassa meidän urasivuilla, ja tämä tulee ihan puhtaasti siitä, että me vuoden aikana saadaan jo tosi valtavat määrät hyviä hakijoita ja hakemuksia heiltä. Ihan verrokkina tai esimerkkinä voin kertoa vaikka tämän kesähaun, että koko Suomen tasolla niin reilu 15 000 hakemusta tuli pelkästään kesätyötehtäviin. Ja me halutaan aina varmistaa se, että jokainen hakija saa myös sen vastauksen meiltä siihen hakemukseensa kohtuullisissa ajoissa. Niin tämän myötä sitten, että me saadaan nämä kaikki 15 000 ja kaikki sen päälle sitten vielä käsiteltyä, niin tällä hetkellä ei ole avoimen hakemuksen jättömahdollisuutta. Ei muuta kuin onnea 15 000 hakemuksen käsittelyyn. Kiitos Saila. Kiitoksia. Ja sinne loppuihin chattikysymyksiin tosiaan vastataan tässä lähetyksen loppupuolella vielä. Anna tuolla vastailee. Kiitos näistä kaikista kysymyksistä, joita lähetitte. Chatista löytyy myöskin linkki palautekyselyyn. Käy siellä vastaamassa. Voit kertoa, että mikä oli hyvää, kivaa, mitä voisi parantaa tässä lähetyksessä.
Ja ensi viikon torstaina päästäänkin kesätunnelmiin, sillä Job to Do hakee ravintolatyöntekijöitä eri festareille ympäri Suomea, että jos tämä kiinnostaa viikon päästä torstaina 1 sitten linjoilla. Täältä ei muuta kuin heipat tällä kertaa.